Onko vähän iso pallo, hä? Taitaa olla pikkusen liian iso mosselle. Heitäpä se niin, että se oikein pomppaa mahtakunnaa, niin katsotaan jääkö se alle. Ei uskalla mennä. Oliko se nukkumassa justiin vai miten se on noin rauhallinen? Anna mulle pallo. Kato tonne. Mistä nuo keilat on tullut? Timo osti ne keilahallit. Timo? Niin. Mistä? Joo, keilahallit. Niin joo. Kyllä mä ymmärrän nyt tämän juonen.